Oh shit, bro. Moro moro. Sanokaa, jos tää ääni lagaa. Lagaaks tää ääni? Ei lagaa, ei. Okay. Ei. Mikki muuten, miksi sä kusetat? Mä näen, että mikki liikkuu täällä. Luuleks se... Mä näen, että mikki liikkuu tässä, bro. Älä yritä kusettaa. Mutta ok. Me mennään deep webiin. Tiettekö, mikä on deep web? Osa teistä ei varmaan tiedä. Jalon parissa matkaa se tai kuolkaa. Holy kid, kid. Me mennään deep web. MP Turun tapahtumat. Aika paha, se on paha. Se on oikeastaan aika surullista. Ei, ette tiedä. Eka kertaa katsoin sun striimiin. Joo, mä en oo striimannut pitkään aikaa. Perkele, ribulle. Oh my god. Painanko mä tota? Ei vitsi. Mä tarvisin VPN, jos te ette tiedä mikä se on, niin... Songroku West. Ei mulla oo Songroku West. Mikä onkaan. Mitä me olisi tehdä suel? Ok. Tänään me mennään. Deep webiin. Oh shit. Mikä toi on? Se on... Minneköhän se lähti? Minne se meni se Thor-juttu? Nani. I would like to make a direct connection to the net. This come internet connection session proxified. I need to confirm. Oi vitsi. Nialin pikkuveli homo? Mitä ihmettä, bra? Ootko homo? En. Mitä nää ootko homo kysymykset on? Mutta ok. Deep web. Ettekö te tiedä mikä on deep web? Ok. Kaataan. Ennen kuin me mennään tähän. Oi saa, tässä se on. Ennen kuin me mennään tähän. Mä pistän tää alas. Mun pitää aukasta YouTube niille, jotka ei tiedä mikä on deep web. Tutkimusten mukaan deep webissä on 80% sisällöstä lapsia aikuisia. Tai mitäs menit kattelesi? En mä oo siellä vielä. Periaatteessa toi... Deep web esittää tässä kuvitelmassa syrjäisiä hämäriä sivu. Ei jaksa katsoa enempää, mutta... Okay, nyt me mennään. Moro, missä päin Kuopio asut? En kerro. Okay, mitä me haetaan? Mitä me haetaan tähän? Mitä me haetaan? Sano rehellinen MP Jusu. Äijä. No niin, haetaanpa. Oh shit, what up? Rape-video. Ei mitään rape-videoita haeta. Mieltäks kuka on Sam? Okay, haetaan sieltä ensinnäkin... Vaikka fake money. Ja mä en sano, että mä ostan täältä mun rahat, mutta... Oot huo, ne kuolee. What? Tässä kestää aina jonkun verran. Näihin kaikkiin pitää rekisteröityä. Username, ok. Mun nimi on Torilla. Tavataan. Salasanaa. Torilla tavataan. Nettipoliisi kattoo koko ajan tähän striimiin, jos menee jonnekin. Mut en mä aio ostaa mitään. Mitä nää? Oho, MDA, kush. Jaha. Koko päivänkin. Jaa, mä en tiedä missä sä asut. Jaha. Näettekö te mitä täältä löytyy? Joku tulee sun käyttäjälle. Torilla tavataan. Saksasta. 25-300. Mitä ihmettä nyt? Missä me oikein ollaan? Etkö tarkistanut sivuja ennakkoa esim. Toisella koneella ennen kuin avaat streamissa ban incoming? En tarkistanut, mutta... Mitä himskattiin? Katsotaan hemmetti. Deep web. Ettekö te tiedä mikä on deep web? Kaataan mitä muuta täällä. Drugs. Steroideja. Mä tarvii vähän steroideja mulla on. Tarvii enemmän lihaksia. Kaataanpa. Steroid wear. Banking. Counterfeit notes. PayPal. Mitä PayPalista? Hacked PayPal account.
Saat, ostat vielä 100, saat 1000 siellä. Nää proffakuvat ei näytä luotettavalta. Get your fake bills here. Pounds, dollars, euro at very low price. 100 guarantee for safe delivery. Last seen 4 hours ago. Tää on outoa as Deep Web Radio. Tää on kyllä varmaan mun elämän isoin virhe, mutta... Ja tiedä missä asut, Nial. Ok, mä en ymmärrä, että te sanotte aina, että tiedä missä mä asun. Ihan niinku te teette mulle jotain. Mitä te tuutte tekemään mulle? Pistänkö mä tän? Jos mä pistän tän, se on aika paha. Osta pari tuntia Red Roomia. No niin, mä pistän tän. Tää on kuulema radio. Nial, missä asut? Kuopiossa. Just sanoit, että sä tiedät, missä mä asun. Miksi sä kysyt nyt? Etkä oo tuolla Deep Webissä sun Gmail. En, tää on ihan eri... Tää ees oo Google. Niin miten mä oisin mun Gmail? Oh my... Täällä joku striimaa. Mikä se oli? Control Shift U, ok, muistetaan se. Joku striimaa. Sen nimi on Anony Jazz. Really a lot of jazz. The radio music to go deep and make... What? MME. Vulgar display of what? Dark red. Mä tajan etsiä jonkun toisen, tää on vähän liian paha. Ei häkkäistä ainakaan. 18, ei kiitos. Hello? Niel tei mulle shoutti. Juu, minkä tilaa? Erika BBB. Noni, onks on edelleen? Wow. Toi Vibdrap radio on vähän niinku huume. Niel, kumpi pelaisit Grootopiaa? Vai olisit YouTubettaja olla yksi subs, etkä saa enempää. No, en tiedä, ehkä Growtopia, en tiedä. Oh my god, tiedättekö te mitä tarkoittaa Hitman? Se on se, joka niinku, se on palkkamurhaaja. Kaataan, mitä tää palkkamurhausjuttu on? Täällä on ihan... Oh, kiitti subista, Jussi! Noob Hacks. Nialtu Prismaa, en... Miks tää dramaattinen musa? Koska tää on dramaattista. Ok, etetään nyt nopea joku US fake ID. LPS Karamel. Sä et ollu subannu mulle, mitä tää on? Jonkun hemmetti... Shippi. Tää on jonkun passi, tai niinku henkilöstodistus. Varo, et saa strikeä, en saa. Kiitti subeista. Reaper is boss. Sup dude, oot hyvä tubeja, kiitti. Mut mitä tää on? Täällä voi ostaa jonkun passin, mitä ihmettä. Tai en mä tiedä, onks tää vaan ihan feikki, straight up feikki. Mutta mulla on facecam, se on harmi. Mutta ok, kaataan nyt se Project Evil. Mä en tiedä yhtään mitä se on. Niel, kumpi, kikkeli perses koko ajan vai ei kikkeli ollenkaan? En tiedä mitä sä meinasit, ei kikkeli ollenkaan mulla vai... Hitman Network, tää oli se mitä mä oikeesti... Kun mä näin tän. Me Dark Webi, mä oon tällä hetkellä. Tää on niinku Dark Web. On sun pikkuveli. Miksi siinä lukee homo? Niel, voiks tilaa mulle Hitman, koska sisko vähän ärsyttää, niin tarttisi. Do it. The torpo is just use. Siinä olisi hyvä clickbait, että tilasin Hitmanin Sauli Niinistön perään. Sulisi joudun muuttamaan pois Suomesta. Mettorilla Twitteriin. Tää ihmettä ammutaan Nielia, bra. Tää on vaan tällainen.
legit Hitman Service. On! Niel, älä on nössö, mene noihin linkkeihin vaikka kui paha olis. Ootko tiennyt, toi Deep Web hidastaa nettiä as fuck? Älä vaan. On tyyppi, jolla on kirjoitushäiriö. Mä vihaan Nialia, en oikeesti aloittelen tybäämistä. Tässä on Nialtu, ei kyllä, tää ei kyllä näytä multa, mä, mate, tää ei näytä multa. Mitä hittoa? Mä en halua, että tästä tulee mitään bänniä. Ammutaanko tässä ketään? Mistä sä löydät näitä sun? Myyn sulle AK-47. Shout out to GVV. Oh my, no niin, kattokaa, kattokaa. Ai niin, joo, jatketaan musaa. Se, nyt ymmärrätte, se musa tekee kaikista parempi. Ok. Mikä ase ostetaan? Viissataa tosta, jos en tiedä mikä Glock, se on varmaan tää tästä. Ei. Hän sitten Edge videos.